Tervetuloa takaisin tänne Geneveen Watches and Wonders. Hetki sitten vierailimme tuolla selän takana olevalla Zenitin osastolla. Ja Zenit oli tänä vuonna keskittynyt aika monen muunkin merkin tapaan tuomaan muutaman harkitun uutuuden. Ja nämä molemmat tuli tähän DeFi-mallistoon, eli DeFi Skyline Chronograph, josta oli muutama vaihtoehto ja omaksi suosiksi nousi tämä vaalea hopeatauluinen malli. Toinen uutuus oli sitten pitkästä aikaa tuotiin sitten sukeltajan kello, eli DeFi Extreme Diver. Ja sehän oli ranteessa äärimmäisen kevyt ja mukavan tuntuinen. Ja uskoisin, että kun suomalaisetkin mennään kokeilemaan rannettamaan näitä uutuuksia, niin tuntuu tosi hyvältä. Mutta yhteen vedettynä Zenit keskittyi määrän sijasta laatuun ja onnistui näillä messuilla todella hyvin.